Ilmari Niskanen, Laitalinkki. Aloitin jalkapallon siinä 4-5-vuotiaana Kiuruvedellä ja siellä Kiuruveden palloilijassa ensimmäiset 6-7 vuotta ja sitten 12-vuotiaana PK37 Iisalmeen ja 15-ikäisenä sitten KuPSiin. Ja isä on valmentanut minua sinne KuPSiin siirtymiseen asti, että isä nopeilla ja edelleenkin aika vahvasti kyllä mukana. Tosi paljon hienoja hetkiä kyllä, mutta jos nyt yksi nostetaan ainakin tällä hetkellä vielä selvästi ylitse muiden, niin mestaruus viime vuonna KuPSin kanssa oli aivan uskomattoman hieno hetki. No totta kai sitten tänä vuonna tullut lisää upeita hetkiä, esimerkiksi maajoukkueen debyytti, niin todella ikimuistoisia. Se oli 2012 U15 ekaluokan ensimmäinen maaottelu Eerikkilässä Slovakia vastaan ja jännitti kyllä ihan hitosti ennen matsia ja pelasin eka puolen ja ei muistaakseni mennyt mitenkään ihan erityisen hyvin, mutta kuitenkin niin oli ihan uskomattoman hieno hetki. Jalkapallo on kyllä minun koko elämä, että aivan älyttömän tärkeä homma, että en osaa sanoa mitä tekisi ilman jalkapalloa. Että se on ollut pienestä pitäen niin valtava intohimo ja panostanut siihen niin paljon, että ihan älyttömän huikea laji. Tosi paljon tyttöystävän kanssa tehdään kaikkea ja sitten katselen sarjoja ja tämmöistä, että ei mitään sillä tavalla spesiaalia. Ei mitenkään tylsää silti vapaa-aika missään nimessä on. En yhtä, että kyllä jalkapallo on se, mihinkä kuitenkin se kaikki aika menee. Pienempänä pelasin jääkiekkoa ja harrastin yleisurheilua, mutta ne on totta kai jäänyt jo kauaksi taakse. Että seuran urheilua muuten hyvin intohimoisesti, mutta en itse mitään muuta tee, kuin pelaan jalkapalloa. Todella haastava on kyllä, että jos ei mitään muuta urheiluakaan saisi tehdä, niin ehkä joku opettajan ammatti voisi olla sinällään kiehtova. Ja sitten historia on yksi minun sillä tavalla, ei nyt ehkä intohimo, mutta kuitenkin semmoinen, mistä olen tosi kiinnostunut, niin ehkä joku historian tutkiminen tai joku tämmöinen voisi olla siistiä, mutta tosi hankala sanoa kyllä, että jalkapallo on ollut aina se niin ykkösjuttu. Jaha, 3 lasta, niin kaikki vapaa-ajan aktiviteetit menee perheen parissa ja siinä ei siinä paljon itselle jää vapaa-aikaa.